sitten peli käyntiin. No niin, Justus Kunnas, 1 sekunti pelikellossa, kun heti tärähtää. Viime kotimatsissa meni 3 sekuntia, nyt menee 1 sekunti. Kyllä Mad Max on onnistunut luomaan melkoisen aloituspotkukuvion, ja nyt sanoisin, että tässä syntyy miesten futsali. Teipataanko tuo Ilkka? Vai miten on? Oho, mitä siinä tapahtuu? Painaako Korsunov suoraan kulmasta maaliin? Vai osuiko se johonkin? Aikamoinen. Nyt on paikka, Isotalo. No niin. Näinhän se pitikin mennä. Hyvin löytyy sieltä Kaikkola. Pääseekö kääntymään vai tiputtaako? Tiputtaa Korsunov. Ja vau! Korsunov Kaikkola kaksikolta. Melkoinen taidon näyte. Kaikkola suojaa. Korsunov tekee. Toisi Riemulla vastahyökkäyksen paikkaa. Laukaus, pallo pomppii ja pallo menee maaliin. Tämä on kyllä hieno vastahyökkäys valkopaidolta. Siinä kapteeni Kemppainen ja Tuure Fagerström takaisin mustapaidoille. Korsunov pyytää liikkeitä. Alasuutari sen tekee, pääsee paikkaan. Ja Mika Jussila siirtää pallon maaliin. Siinä ensin Korsunov pelaa alasuutarin puolittain läpi. Nyt on paikka, Kemppainen ja laukoo pallon maaliin. Tämä peli ei todellakaan ole vielä pelattu. Riemu tulee mukaan kamppailuun. Ja Korsunov ratkaisee tämän ottelun. 3 sekuntia jäljellä. Sergei Korsunov 5-3 ratkaisee tämän ottelun. Korsunov tuossa itse riisti pallon, joten ei tähän syöttöpistettä merkitä.